Moi! Tänään me ollaan takaisin uuden videosarjan parissa, missä mä listaan asioita oman mielenkiintoni ja oman mielipiteeni mukaan. Ehkä vähän myöhemmin voi olla, että me nähdään videoita, mitkä myös pohjautuu faktoihin ja numeroihin, ne listaukset. Mutta tää videosarja koostuu nyt aluksi videoista, missä mä kerron mun lemppariasioita. Tänään meillä on vuorossa mun lemppari-kitarasäveltäjät ja mä listaan näitä 5 eri sijoitukselle, joten eiköhän mennä listaan. Numero 5. Heti mä en osannut valita, että kuka olisi se yksi, joka olisi nimenomaan se top 5. Joten mä valitsin 2, eli Mauro Giuliani ja Matteo Carcassi. Mä oon soittanut molempien teoksia jo ihan pienestä lähtien ja osa on ehkä vähän tylsiä, osa on mielenkiintoisempia ja niillä toki löytyy hienompaakin tuotantoa, mutta ehkä tää mun sijoitus perustuu tällä kertaa siihen, että niillä on tunnearvoa, koska mä oon soittanut niitä niin kauan niiden teoksia ja tulee semmonen nostalginen olo, kun muistelee jotain 10 vuoden takaisia asioita tai jopa vanhempia. Joten siksi he nousivat listan sijalle 5. No sijalle 4 mä valitsin tällaisen säveltäjän, mitä mä en ollut itse vielä aiemmin niin paljon kuullut, enkä varsinkaan soittanut, mutta sitten mä menin tai en mennyt, vaan pääsin tonne Sibelius Akatemian nuorisokoulutukseen ja siellä mä sitten kuulin, kun monet soitti tämän säveltäjän teoksia ja mä itekin lopulta soitin yhtä. Ja hän on siis Heitor Villa-Lobos. Villa-Lobos on brasilialainen säveltäjä, alun perin itse sellisti. Hän on säveltänyt paljon musiikkia eri soittimille, mutta myös muun muassa kitaralle ja esimerkiksi kitaralle ja cellolle. Ja ehkä kitarateoksista häneltä kuuluisin saattaa olla tää hänen 10 etydin kokoelma. Ja näistä tätä ykkösetydiä mä oon soittanut. Villa-Loboksen kappaleet on yleensä musta aika vaikeita ja niissä on jotain semmoista tietynlaista hulluutta, mutta ehkä se sit kuuluu kuitenkin taiteeseen olla vähän hullu. Ja se ehkä hulluus ja vauhdikkuus ja tietynlainen mystisyys jotenkin ehkä kiehtoo mua. Sitten mä otan tähän väliin tämmösen kunniamaininnan. Mä ajattelin jokaiselle tällaiselle videolle ottaa muutaman tai yhden kunniamaininnan. Ja nämä kunniamaininnat on semmosia, että mä halusin nostaa heidät esiin, mutta mä en ehkä joko tiedä heistä tarpeeksi, tai he eivät vaan sovi videon aihepiiriin, tai sitten jotenkin olisin halunnut, että he mahtuvat listalle, mutta he eivät mahtuneet top 5 sitten, koska oli niin tiukka listaus, niin sitten piti ottaa tällainen kunniamaininta. Ja tämän videon kunniamaininta menee Johann Sebastian Bachille. Bachihan ei missään nimessä ollut kitarasäveltäjä. Hänen aikanansa ei vielä edes nykymallista kitaraa ollut. Ja korkeintaan oli luuttu ja sitten barokkikitara. Ja hän on luutulle tehnyt joitakin teoksia, mutta suurimmaksi osaksi käytännössä kaikille muille kuviteltavissa oleville soittimille hänen tuotantonsa on varsin laajaa. Ja miksi mä halusin nostaa hänet tähän listalle, niin vaikka hän ei ole kitarasäveltäjä, niin erilaiset sovitukset hänen teoksistaan kitaralle on musta aivan törkeän hyvän kuulosia. Mä halusin siksi nostaa hänet tähän, koska kun sä meet vaikka johonkin kirkkoon tai hyvään konserttisaliin kuuntelemaan Bachin musiikkia kitaralla, niin se on ihan korvia hivelevä kokemus. Ja siksi mä halusin tuoda hänet esiin tässä. Sitten mennään listan sijalle 3. Sijalle 3 nousi tällä kertaa itse legenda, eli Francisco Tárrega. Ja Tárregahan on, tai siis oli, espanjalainen kitarasäveltäjä ja kitaristi, joka eli tuolla 1800- ja 1900-luvun taitteessa. Ja hän on ollut niin kuin merkittävässä osassa ehkä koko niin kuin klassisen kitaran kehitystä. Et esimerkiksi hänen seurauksenaan on kehittynyt tämä Torres-kitaramalli, joka mullakin on modifioitu Torres. Kitara itselläni, niin hänen seurauksenaan se on osittain kehittynyt, koska hän testasi niitä ja sitten antoi palautetta rakentajalle tälle Torresille. Ja
Ylipäänsä Targahan on siis legenda. Hänellä on monia todella hienoja biisejä, kuten vaikka Recuerdos de Alhambra ja sitten Capriccio Arabe, joka on itse asiassa ehkä yksi mun lemppari kitarateoksia. En ole kumpaakaan itse silleen koskaan harjoitellut kuntoon, että tavallaan aika vaikeita teoksia ja semmosia hyvin legendaarisia. Ja varmasti ootte jonkun niistä kuullut tai sitten jonkun Targan sovituksen, kuten Asturiasin sovituksen. Ja tällä hetkellä mulla on itse asiassa itselläni työn alla 2 Targan preludia. Ja Targa tällä kertaa nousi listan siellä 3, koska hänellä on todella hieno ja kaunis tuotanto ja ehkä ilman häntä nykyinen klassisen kitaran tämä niin sanotusti skene ei näyttäisi siltä, miltä se näyttää. Mutta sitten kuitenkin mulle hän ei ollut ehkä ihan ykkössäveltäjä just koska en ole soittanut niin paljon hänen biisejään, joten siksi hän nousi vain listan sijalle 3. Sitten sija 2 otin tähän yhden säveltäjän, joka näistä koko listan säveltäjistä on itse asiassa ainoa, joka on vielä elossa, ainakin omien tietojeni mukaan, lähentelee kyllä jo 100 ikävuotta, mutta kuubalainen legenda Leo Brouwer. Ja Leo Brouwer on itse tosiaan kitaristi ja tehnyt todella paljon kitaramusiikkia. Ehkä yksi hänen tunnetuimpia teossarjoja on Estudios Sencillos, joka löytyy mun kanavalta ja toivottavasti mä saan sen linkattua sen videon tohon noin. Tai sen soittolistan. Ja Brouwerin teoksissa on jotain semmoista omanlaistaan karakteria ja vähän semmoista omituisuutta. Ja jos mä sanon, että Villa-Loboksen teokset kuulostaa vähän hullulta, niin Brouwerin hulluus on sit ihan niinku eri tasolla. Et musta ne teokset on todella hulluja ja aika modernia musiikkia, että menee melkein atonaalisuuden puolelle. Mutta ei tee siitä yhtään sen huonompaa, että siinä on rytmikkyyttä, siinä on karakteria, siinä on jotenkin semmoista mystisyyttä, vauhdikkuutta ja musta ne on todella hienoja teoksia. Siis Brouwerilta löytyy vähän semmosia tonaalisempiakin teoksia, esimerkiksi Un Dia de Noviembre on Brouwerin teos, musta se on todella kaunis. Ja Brouwer on jotenkin itselleni jäänyt sellaiseksi kruununjalokiveksi, että hänen kappaleet on vaikeita soittaa ja sit kun sä opit sen, niin sit sä oot silleen jes, nyt mä osaan Brouwerin teoksen ja tää kuulostaa ihan sairaan hyvältä. Ja siinä kanssa sama, että etenkin kun sä pääset johonkin hyvään niin kuin konserttisaliin ja soitat Brouweria, niin se on ihan älyttömän hyvän kuulosta. Ja tykkään Brouwerin musiikista ja siksi hän nousi listan siellä 2. No, sitten viimeisimpänä, mutta ei missään nimessä vähäisimpänä, mä otin tälle listalle Fernando Sorin. Fernando Sor on kanssa tuolta Etelä-Euroopasta kitarasäveltäjä ja muistaakseni, jos sen ihan väärässä on, niin Espanjasta vai olisiko Italiasta? Mutta Espanja tai Italia kuitenkin. Ja hänen teoksiaan mä oon soittanut itse asiassa aika paljon. Mä oon soittanut häneltä muutamia etydeitä. Sitten mä oon soittanut häneltä 2 rondoa ja ihan vähän soittanut yhtä hänen sovitustaan Mozartin yhdestä teemasta. Ja musta Sorin teoksissa on semmonen tietynlainen hauskuus se, että niissä on musta jotenkin tosi hyvin se draaman kaari. Moni voisi sanoa, että vähän tylsiä teoksia, mutta musta ne on silti tosi hienoja. Et esimerkiksi toi Rondo Opus 48, minkä mä oon soittanut, niin siinä on silleen duuri, molli, duuri ja sitten se loppu on semmonen, että se kiihtyy ja voimistuu ja sitten se loppuu tosi dramaattisesti. Ja se on musta tosi hauska juttu. Onhan se vähän klisee, mutta tykkään silti. Ja sitten Sorilla musta on myös on tämmöisiä serenaadeja ja mä itse asiassa kuulin tosta yhden keväällä, kun mä olin kuuntelemassa yhtä konserttia. Ja se oli musta todella kaunis serenaadi ja sit kun mä kuulin sen, niin mä olisin, että joo, kyllä Fernando Sor on mun lemppari kitarasäveltäjä, koska se oli musta niin kaunis teos. Ja Sor on kans yksi tällaisia niin kuin
legendaarisimpia kitarasäveltäjiä. Että yksi oman aikansa parhaista ja tunnetuimmista. Noniin, tässä oli meidän tämän päivän listavideo, joka aloitti tällaisen videosarjan, missä mä listaan oman mielenkiinnon mukaan musiikkiin liittyviä asioita. Kerro ihmeessä tuo kommenteissa, että tykkäsitkö sä tästä videosta, ja jos tykkäsit, niin jätä ihmeessä tykkäys videolle ja tilaa kanava, jos se yhtään kiinnostaa. Tällaisia samankaltaisia sisältöjä mä teen, soitan itse kitaraa ja puhun nyt jatkossa myös vähän musiikkiin liittyvistä asioista, ja voitte seurata mun matkaa tässä kitara-opiskelussa seuraamalla mun tiliä sekä YouTubessa että Instagramissa. Ja tosiaan arvostaisin todella paljon, jos jättäisitte tykkäyksen tälle. Mulla on ollut todella vaikea kuvausprosessi. Tämä kyseinen video on kuvattu ainakin 4 kertaa ja vain 1 kerran syy olen ollut minä, eli 3 kertaa syy on ollut teknologiassa ja tallennustilassa. Ja olisi todella kiva, jos tykkäisitte videosta. Se parantaisi mun mieltä, koska olen tehnyt tämän kyseisen videon eteen paljon töitä. Mutta kiitos tästä videosta. Me nähdään seuraavassa videossa, minkä mä saan ehkä toivottavasti tuohon linkattua tuohon videon loppuun. Joten me nähdään taas.